Nyt kyllä kylmä olut maistuisi tähän väliin heti. Ai. Kyllä maistuisi niin nopeasti, suu alkaisi napsaan kun sais kylmää olutta nyt. Mutta kun ei sitä oo, niin ei sitä lähti matkaan. Kotona sillä olisi vain. Katsellaan tässä kohta kun päästään pelipaikalle. Tai voidaan me katsoa se nyttenkin tässä jo. Alkon tuotteita. Litran sisuviina. Kyllä pärjää, suu napsaa, kun sitä vetelee illalla tossa. Ja sitten Red Label. Johnny Walkerin whiskyä tuli matkaan kanssa. Tällaiset juomat tuli matkaan ja tulin tähän pysäkille sitten. Kyllä suu napsaa kun noita illalla tossa naukkailee ja tällaista. Ei mulla sen kummempaa. Mä otan kohta bussi tulee näihin koulutuille. Kyllä on lämmin. Jumalauta, mulla on selkä aivan märkä oikein kuin uitettu koira olisi. Liike 11 ja täällä ryyppäykset jatkuu, että tästä se ryypiskely jatkuu. Olikin vähän väärin käynyt. Ei tästä niin tuu mitään, mutta ryypiskelyt jatkuu. Tässä on aika hyvin otettu viina ja kännissä ollaan aika mahtavasti. No, ei tästä kuvauksesta mitään tuo, mutta näin nää menee kuvaukset vituiksi, mutta ei voi mitään. Sille ei voi mitään, mutta kun kännissä kuvataan ja kännissä ollaan, niin ei sille sitten voi mitään, että tehdään pienet kuvaukset ja tätä tarvitaan tässä vielä. Sorkkukuvaukset menossa ja no niin, nyt saatiin jalat paikalleen ja laitetaan nämä kuvausjalat tai mikä nyt onkaan ja kohdalleen, että pistämme ja otetaan kuvakulmaan. No niin, hetkinen. Takas. No niin, eli hetkinen. Ei se tule. Näin, siinä olkaa siinä. Tekilaa me ollaan jo maisteltu tässä ja juotukin aika mukavasti. Eli nyt meillä olisi aika sitten no niin, maistella sitten. No. Eli tähän. Ei me maista tekilat, me ollaan otettu sitä sitten vähemmän lisää tekilaa. Mutta eli nyt me otetaan kaapista tommonen snapsilasi. Snapsi kaapista ja siihen me tarvitaan sitten semmoista viinaa. Ottakaa siinä. Tästä snapsi kaapista ja siihen me tarvitaan sitten semmoista viinaa. Ottakaa siinä. Sori. Nyt taisi käydä pieni vahinko, että mä kaaduin ja tehdääs. Taisi mennä videokuvaus vituiksi tai sitten ei. Pieni hama kävi kännissä, kaaduin, mutta siinä ei voida mitään. Se kuuluu videoon tai sitten ei oteta videoon. Eli hetkinen, jos sitä ei sanota, jos se halutaan ottaa video, niin katsotaan sitten, mutta
Tällaista se kännissä on. Näihin, ei vielä sanota näihin kuviin ja tunnelmiin, että täällä on aika mustelmilla kohta ollaan, mutta ei voida mitään. Ja otetaan se pieni maistiainen, niin kuin se pikkuinen olikin. No niin, kohta päästään maistelemaan sitä napsia. No niin, kännissä kun ollaan ja kännissä sitten tapahtuu. Tällaisesta tapahtuu. Tämä on nyt meidän lähteä. Kun ollaan kännissä, niin mennään tapahtua. Vähän justiin saa, että kännissä kyllä tapahtuu. Eli kännissä kyllä kaikki tapahtuu, mutta muuten ei. Että tässä sitten hetkinen, mihin kuva meinaa karata. No niin, kuva karkaa, mutta oi vitsi, helkatti. Jalkoja pitää siirrellä taas. Kolmijalan jalkoja. No niin. Nyt näyttää ehkä vähän paremmalta. Mutta ei mitään. No ihan ok. Tai sitten ei. Mutta kun mä en pasaa siitä sen enempää ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.